tekijät, eli pääosin pelaajat. Joukkueen pelaajabudjetti vie siitä noin puolet ja joka vuosi suurimmat kasvupaineet kohdistuvat juuri pelaajien palkkoihin. Pelaajayhdistyksen mukaan palkat ovat kehittyneet alakanttiin. SM-liigan toimitusjohtaja Urpo Helkovaaran mukaan palkat ovat 5 vuodessa kaksinkertaistuneet. Liigapelaajan keskipalkka Suomessa on 200 000 250 000 markkaan. No mielestäni alentaminen on varmaan aika vaikeaa, mutta jollain tapaa meidän pitää kyllä päästä siihen, että ne ei ainakaan tähän tahtiin nouse, mitä nämä viimeiset vuodet on tapahtunut. 12 joukkueesta 9 tekee tappiota, niin silloin budjetti ei voi olla kohdallaan, jos viivan alla on miinusmerkkinen luku. En mä usko, että ollaan palkkakuopassa. Että hyville pelaajille maksetaan ihan hyvin ja sitten nuorille maksetaan vähän vähemmän. Että sitten kun ne tulee vähän vanhemmaksi ja kokeneemmaksi ja tulee merihtiä, niin maksetaan enemmän niille. Joidenkin mielestä yhtälö menestykseen on yksinkertainen. Paljon rahaa joukkueeseen, jolla saadaan ostettua hyviä pelaajia ja menestytään. Mutta aina on se kannattajaväki ja samalla tietysti asiantuntijajoukko, joka vannoo junioreiden nimeen. No mun mielestä joukkueen pitää löytää semmoinen oikea miksi siihen, että tarvitaan omia hyviä junnuja ja tietysti tarvitaan sitten ostettuja myös niin sanottuja runkopelaajia. No eikö täällä SM-liigassa on kuitenkin sen verran pienet palkat vielä verrattuna johonkin NHL:ään, että ei täällä kyllä ole mitään, ei palkoista puhuta tuolla kopissa mitään. No en mä usko, että se on mikään ongelma, koska se on selvä asia, että ne auttaa kuitenkin junioreita ne kaverit, mitkä ollaan ehkä kovalla rahalla hankittu, että eihän se varmastikaan heikkoa pelaajaa olla hankittu kovalla rahalla. Että kyllähän ne on kuitenkin niin kova kokemuksia omaavia pelaajia, mitkä auttaa taas nuoria pelaajia. Sami Salonen on ostomies TPS:stä tullut, mutta vielä tulevaisuuden tähti. Miksi Tapparaan? No ajattelin, että paikkakunnan vaihdos piristää ja Tappara tuntui kaikin puolin hyvältä vaihtoehdolta. Että täällä oltiin kiinnostuneet, niin se oli se tärkein asia. Myös Euroopan jäillä liikkuu raha. Euroopan liigasta on toivottu lisäpiristettä Suomen kiekkoiluun, mutta rahan ansaitseminen edellyttää menestymistä. Vielä ei vuonna 1955 perustettu Tappara ole päässyt EHL-jäille, mutta yritystä on siinä missä kotimaan liigassakin. Niin no EHL ei ole ratkaisu rahaongelmiin, että ainakaan nykymuodossa, mutta se, että mikä se on tuleva muoto on ja sitähän tässä kehitellään, niin se jää nähtäväksi. No, onko tämä EHL mikään ratkaisu Suomen liigajoukkueiden budjettiin? Joidenkin mielestä ei ole, minun mielestäni se on, koska jos esimerkiksi 2 tai 3, puhutaan nyt 3 joukkueesta, lähtisi Euroopan liigaa pelaamaan, jossa olisi Jokerit ja Tepsi mukana, niin nämä isoilla budjeteilla pelaavat joukkueet olisivat silloin poissa SM-liigasta ja näin ollen uskoisin, että pelaajapalkkiot voitaisiin pudottaa sille tasolle, että jokainen eläisi hyvin ja näin ollen tämä älytön kilpailu, joka tällä hetkellä on SM-liigassa, saataisiin loppumaan. Se ei pitkässä juoksussa ole mahdollista, että joku Hämeenlinnan Palokerho tai Rauman Lukko taistelevat samasta tasosta Jokereiden kanssa esimerkiksi, koska budjettien ero on kolminkertainenkin hyvin Jokereiden hyväksi. Tappara on terästä, Tappara on terästä, toiset tulee kaukaa perästä. Tappara on terästä, Tappara on terästä. Omia junioripelaajia tai ostettuja nimimiehiä. Rahaa tarvitaan joka tapauksessa. Katsojien lompakoista saa vain osan, pieni osa tulee fanituotteiden myynnistä, jota hoitaa Tappara Sportshop, ja varsin suuri rahallinen vastuu lankeaa sponsoreille. Mutta muuta vastuuta heillä ei olekaan, kun rahat on lyöty tiskiin, vaatii sponsori vastinetta.
Sponsori vaatii samaa kuin muultakin mediaympäristöltä, että sen tuotteen tai liikemerkin yrityskuvan on istuttava myöskin siihen sponsoroitavaan joukkueeseen ja sponsoroitavaan lajiin. Ja myöskin sitä, että minkälaisia muut yhteistyökumppanit on sitten mahdollisesti samassa mediassa näkymässä peliasussa, niin vaaditaan tietenkin myöskin tyylikkyyttä sekä sitten joukkueelta tiettyä menestystä. Tappara on viime vuodet sijoittunut liigan keskikastiin, tamperelaisten mielestä siis huonosti. 80-luvun kultavuosiin on kova hinku. Kun takana on menestystä, on sponsorisopimuksista helpompi neuvotella. Kuinka paljon sitten painaa joukkueen entinen maine ja kuinka paljon eletään tätä päivää? Kyllä, totta kai entiselläkin maineella merkitystä on. Siitähän muodostuu se kuva, mikä vaikka suomalaisilla on joukkueesta. Jos vaikka puhutaan Tapparasta, niin kyllähän se menneestä menestyksestä tulee sekä nykyhetken tekemisistä. Tulee mielikuva ihmisten päässä, mitä Saarioisten logo tuo ja mitä tuo esimerkiksi Tapparan logo ihmisen mieleen, niin ne on ne tärkeät asiat. Onko se kovaa kädenvääntöä tällainen sponsorisopimusten teko? No mä en sanoisi kädenvääntöä, että ne on tietysti neuvotteluja joskus tiukempia ja niitä todella ensi kaudella nyt jo käydään. Mitkä Tapparan valtit on sponsorineuvotteluissa? No Tapparan valtit on kyllä maineikas seura, perinteinen seura. Meillä on erittäin hyvä imago koko Suomen maassa ja hieno merkki ja hienot värit, että kyllä paljon Tapparan niin kuin vahvuudesta löytyy historiaa. Me mentiin Hervantaan ja Ikuriin ja hirveet siirtosummat ryypättiin. Mä ja Tapparan mies. Tapparan mies. Tapparan mies. Suuriin yhtiöihin nähden Tampere sijaitsee auttamatta syrjässä. Lähes kaikkien Suomen suurimpien yritysten pääkonttorit sijaitsevat pääkaupunkiseudulla. Mutta aivan kaikkea menestystä tai menestymättömyyttä ei voi laittaa rahan puuttumisen syyksi. Tampere on auttamatta jäänyt syrjään myös jäähallimaailmasta. Jaakko Tähtisen suunnittelema Hakametsän jäähalli vuodelta 1965 on edelleen hieno luomus, mutta aika on ajanut auttamatta sen ohi. Se pitäisi tietysti olla 2000-luvun halli jossain lähellä keskustaa. Paikkaahan ei ole toistaiseksi löytynyt ja huonoa paikkaa sitä ei kannata rakentaa, ei missään tapauksessa kaupungin ulkopuolella, jossa on tietysti olisi montakin tonttivaihtoehtoa. Nyt on parempi ehkä odottaa keskustan tulevia ratkaisuja ja katsoa sen jälkeen uudestaan. Katsojia pitäisi mahtua tuollainen 12 000 siihen. Monta kertaa sanotaan, että kun nykyinenkään halli ei ole aina täynnä, niin miksi tarvittaisiin suurempi halli, mutta tämä nykyinen halli on toiminut hyvin 35 vuotta, mutta kyllä se auttamattomasti on monessa asiassa jo vanhanaikainen. Kyllä Tampereelle tarvitaan uutta jäähallia, tämä nykyinen jäähalli on kuitenkin yli 30 vuotta vanha. Sinällään upea jäähalli meillä on, mutta ei vastaa tämän päivän tarpeita. Uutta jäähallia tai monitoimihallia on yritetty saada ympäri Tamperetta. Toistaiseksi hanke on jäissä. Mistä kaikesta Tampere jää siis paitsi, kun uutta hallia ei tule? Lyhyessä juoksussa Tampere ei jää kyllä mistään paitsi, että jos Euroopan liiga, joka se todennäköisesti syntyy jo vuonna 2000, viimeistään 2001, niin se jää tietenkin sitten Ilveksen ja Tapparan ratkaistavaksi, että miten siihen suhtaudutaan, mutta mä uskon, että siellä joutuu aika moni seura Euroopan liigassa aloittaa tämän tyyppisillä halleilla, mitä Tamperekin on, että Euroopassa ei kovin paljon uusia halleja ole tällä hetkellä. Mä ja Tapparan mies. Tappara ei ole jäänyt aivan laakereilleen lepäämään jäähalliasiassa. Juniorinsa se on ainakin pyrkinyt ottamaan huomioon ja syksyllä 1998 kaivuri alkoi kaivaa kuoppaa Kaukajärvellä Tappara Centerille, jossa omat pelaajat saavat entistä paremmin jääaikaa. Tappara Centerin tausta on lähtöisin siitä, että puoli kaupunginosa pelaajien
mahdollisuudesta harrastaa tätä lajia, ottaen huomioon, että talven kelit on hyvin vaihtelevat, tuulta, myrskyä. Harrastaminen on lähes mahdotonta ja kausi jää noin 2-2,5 kuukauden mittaiseksi. Eli ajatus on lähtenyt tästä, että pystytään säännölliset vuorot tarjoamaan ympäri vuoden periaatteessa nuorisolle. Joka tapauksessa sponsorimarkat ovat tiukassa Pirkanmaalla. Joskus tuntuu, etteivät ne esimerkiksi riitä Tampereen 2 liigajoukkueelle. Iäisyyskysymys onkin, pitäisikö Ilves ja Tappara yhdistää? No se on ikuisuuskysymys. Mä oon sen joskus heittänyt ilmoille ja siitä on tullut lunta tupaan aika lailla, että mä en ota enää kantaa siihen asiaan. Kyllä se sitten tulevaisuus näyttää ja musta tuntuu kyllä, että se on ikuisuuskysymys, että me emme näe sitä päivää Tampereella. Ei.